kaikki lapset! Joulupukki täällä taas! Ja tulin tänäkin vuonna omasta tahdostani pitämään joulupukin postin! Eli vastaan teidän lähettämiin kysymyksiinne! Niin kuin perinteisesti, viestejä voi jättää tietyn ajan. Eli nyt 25.11. toinen 12. saakka. Viestin voi jättää tämän videon kommenttiosuuteen. Mutta tänä vuonna pukilla on 2 lisäsääntöä. Ette me kokisi viime vuosien fiaskoja. Sääntö numero 1. 1 kysymys per henkilö. Tämä on ollut ennenkin, mutta väännetäänpä tämä nyt rautalangasta. 1. Ei 2, vain 1. Jos jätät enemmän kuin 1 kysymyksen, niin silloin pukki ei vastaa yhteenkään kysymykseesi tai viestiisi. Koska teitä on niin paljon, ja jos kaikki jättäisivät monta kysymystä, pukki ei ehtisi vastata. Pukki koittaa vastaa niin moneen kuin pystyy, mutta tälleen mahdollisimman moni saa esittää edes 1 kysymyksen pukille. Eli miettikää hyvä kysymys. Sitten sääntö numero 2. Ei samoja kysymyksiä. Viime vuonna monilla oli tosi hauskaa kysyä samoja kysymyksiä pukilta. Mutta tänä vuonna ei saa kysyä yhtään samaa kysymystä, mitä pukilta on jo kysytty näiden muutaman vuoden aikana. Mutta muuten voi kysyä ihan mitä vain. Mutta please, tehdään tästä joulusta kiva. Jaaka?